Eli mä oon Johanna Lindholm, työskentelen täällä siviilipalvelukeskuksessa Solo-Healthin palveluksessa ja oon viihtynyt tosi hyvin, että ei suurempaa hätää täällä. Me ollaan tällä hetkellä Lapinjärvellä siviilipalvelukeskuksessa ja täällä työskentelee tällä hetkellä Solon palveluksessa 2 hoitajaa ja 1 lääkäri ja sitten täällä tehdään yhteistyötä kuraattorin kanssa, työpalveluasiantuntijan kanssa, kouluttajien kanssa, hallinnon kanssa. Tämä on tällaista palapeliä, että kaikki hoitaa oman osuuden ja hyvin on yhteistyö toiminut ja luotetaan toistemme ammattitaitoon. Lapinjärvellä sijaitseva siviilipalvelukeskus on niin kuin Suomessa ainoa paikka, missä siviilipalvelusta suoritetaan. Tänne tulee velvolliset. Niillä on koulutusjakso 30 päivää ja siinä aikana terveysklinikka on niiden terveyspalvelu. Paikan päällä ne on noin 10 päivää ja silloin klinikka sijaitsee tässä alueella, että saa tulla koputtaa oveen, jos on hätä. Ja jos ne on etänä, niin ne soittelee ja ollaan etäkontaktissa ja hoidetaan niitä. Sitten ne siirtyy työpalvelukseen 10-11 kuukautta ja silloin ne samalla kanssa siirtyy niin kuin meidän vastuulta pois, että ne siirtyy sinne työpaikan työterveyteen. Noin 2 kuukautta ennen kuin niillä alkaa palvelus, niin me soitellaan niille joko puhelu- tai Teams-kontakti ja käydään läpi se elämäntilanne ja terveydentila, että onko ne palveluskelpoisia. Me hoidetaan ne palveluskelpoisuusluokitukset. Hoitaja saa luokittaa A ja B, ja lääkäri tässä apuna, jotka sitten hoitaa ne meille epäselvät luokitukset. Se on niinku työssä tosi tärkeää, että vaikka me hoidetaan niitä noin 3 kuukautta niiden elämästä, se on tosi lyhyt aika, niin siksi on tärkeää, että me annetaan se kuva, että terveydenhuoltoon voi olla yhteydessä. Me halutaan antaa positiivinen kuva siitä kohtaamisesta, että saat niinku hakeutua hoitoon ja sua kuunnellaan, että ne ei saa mitenkään kokea, että nyt tolla tyypillä on kiire, ei se mua kuuntele, että ihan sama mitä mä sanon. Mä oon ollut täällä klinikalla nyt 2,5 vuotta. Pystyn vaikuttamaan mun työn aikaan. Mä saan kohdata ihania nuoria. Mä saan niiden kanssa keskustella ja tukea ja auttaa. Meillä on tosi toimiva työyhteisö sekä niinku Solon porukan kesken ja sitten niinku meidän asiakkaan kesken. Solon kanssa yhteistyö on toiminut tosi hyvin. Yhteyshenkilö on avoin, helposti lähestyttävä. Et mä tiedän, että jos mä soitan, niin mä saan yhteyttä. Tekee saman tien asian eteen jotakin, jos jotakin pitää. Ja esihenkilöillä on myös se sama päämäärä, että kaikki on niinku meidän asiakkaat, meidän velvolliset ja meidän yhteistyökumppanit, kaikki olisi niinku tyytyväisiä. Ilman toimivaa tiimityötä tämä ei mitenkään onnistuisi. Ei voi tulla töihin ja laittaa oven kiinni ja ajatella, että no täällä mä nyt sitten vietän nämä 8 tuntia. Täällä klinikalla me koetaan, että meidän työtä arvostetaan ja meidän ammattitaitoon luotetaan. Ja mun mielestä se on niin kuin luonut sellaisen positiivisen kierteen siihen työntekoon. Meihin on se luotto, sit kans halu olla sen luottamuksen arvoinen. Me pyöritetään tätä vähän kuin omaa yritystä, että siinä on sekä niin kuin aivot että sydän mukana. Normityöpäivä on se, että täällä käy päivystyspotilaita, sovittuja tapaamisia, näöntarkastuksia, rokotuksia, sovittuja keskusteluja tai että mietitään sitä palvelusluokitusta uudelleen. Tai sitten tulee just sellaisia, että ne tulee koputtaa, että nyt ei ole mennyt niin kuin mä oon ajatellut. Kohtaamiset, niitä on paljon, mutta joka kohtaaminenhan on ihan erilainen. Kaikkien kanssa käydään tämä esitietolomake, minkä ne täyttää, käydään tämä läpi. Siitä lomakkeesta haarautuu niitä jokaisen kohdalla eri juttuja. Empatiakyky on tärkeä ja sitä mä koen, että meillä kaikilla on, että se velvollisen kuuleminen, että ne kokee, että niitä kohdataan ja kuunnellaan kunnioitettavasti. Täällä klinikalla on mun lisäksi 1 terveydenhoitaja. Hän tekee niin kuin 4 päivää ja 1 päivä lähi ja mä teen toisinpäin. Et viereisessä huoneistossa on lääkäri ja sen kanssa konsultoidaan aktiivisesti. En kyllä ikinä ajattele, että ei taas, että tänne on joka aamu niin kuin kiva tulla, niin mun mielestä se on merkki siitä, että se vapaa-aika ja työn tasapaino on aika mallillaan. Joku velvollinen oli omalle äidilleen kertonut, että siellä oli hoitaja, joka mua kuunteli, niin äiti soitti seuraavana päivänä, että
että mun pitää nyt mun pojan puolesta soittaa, että kiitos, että siellä oli joku, joka kuunteli ja otti huomioon. Ja esimieheltä on kiva palaute se, että juu, jatkakaa vaan saman mallin. Nuorempana ehkä silleen stressas enemmän, että kaikki pitää tehdä täydellisesti. Pitää päästä siihen työuraan nopeasti, tehdä täysiä päiviä. Tärkeää on se, että nauttii siitä työstä. Sen mä yritän noille velvollisillekin sanoa, että valitse sellainen työpalveluspaikka, missä sä viihdyt. Sanon omillekin lapsille, että älkää miettikö palkkaa, älkää miettikö sitä, että joku muu tekee teidän puolesta niitä valintoja. Älkää valitko sellaista, että sieltä sillä alalta saa varmasti töitä. Missä viihtyy, minne on kiva mennä, missä on kiva olla. Lähtee kotiinkin ihan hyvillä mielin eikä niinku täys uupuneena ja jaksaa vapaa-ajallakin sitten tehdä niitä kivoja juttuja. Ja työ on osa elämää ja vapaa-aika on osa elämää ja perhe on osa elämää, niin sopiva määrä kaikkea, niin hyvää tulee. Eiks niin? Kyllä, mä olen täysin samaa mieltä.